äänen kanssa. Hän alentaa pikansat meidän alamme, ja ne pakanat meidän jalkani alat. Hyvät ystävät, minulle on annettu nyt tämä viimeinen luento, eikö kuulu? Sitä vähän lähemmäs vielä. Ja, no niin, tämä viimeinen luento. Ja aihe oli, että mystinen tallakappeli, kappeliseurakunta. Ja ensimmäinen otsikko on, että mystinen tallakappeli, se Tarvasjoen ensimmäinen kirkko. Historia on se, mitä on tapahtunut tätä hetkeä ennen. Tämä päivä on huomenna historia. Olette varmaan huomanneet. Historian tutkijat määrittävät historian porrastetuksi kuvaksi menneestä, joka kootaan kirjallisista tai esineellisistä lähteistä, rakennuksista, kielestä, taiteesta, perimätiedosta tai jopa edellä eläneiden jätteistä. Ja kirjallisia lähteitä tietysti pidetään varmimpana ja niin kauan kuin niitä sitten löytyy historiasta, niin voidaan aina tukeutua näihin kirjallisiin lähteisiin. Mutta mitä kauemmaksi mennään ajassa, niin sitä ohuemmaksi nämä kirjalliset lähteet tulevat. Suomessa nämä loppuvat jo keskiajalla ja sitä edeltävää aikaa valaisee vain yleinen historia ja arkeologiset hauta- ja esinelöydöt ja niin edespäin. Me tiedämme, että Suomessa asutus tuli aina rannikolta päin, siirtyi yleensä sisämaahan vesistöjä pitkin, siis tämä kanta-asutus, ja kun teitä ei vielä ollut. Ja se myös on varmaa, että pysyvä asutus syntyi vasta sitten, kun maanviljelys alkoi, ja sen rinnalla jatkui vielä keräily- ja pyyntitalous. Näin maatalousyhteiskunnan perusyksikkö oli aina perhe ja tila. Siitä seurasi suurperhe ja sen jakautuminen, niin sitten syntyi kylät. Ja kun kyliä tuli tarpeeksi, niin hallinnollinen yksikkö oli sitten pitäjä. Esihistoriallisena aikana kylillä oli yhteiset muinaisjumalien palvontapaikat, hiidet, joiden paikalle kristinuskon tultua usein rakennettiin sitten kirkot. Näin oletetaan myös Tarvasjoilla tapahtuneen. Me olemme tänä vuonna juhlineet, miten kiinteä uudisasutus alkoi Tarvasjoilla 700 vuotta sitten. Ja laajeni täältä jo samalla vuosisadalla sisämaahan päin. Siitä on säilyneet ne kirjalliset todisteet neljän tilan myynnistä turkulaiselle porvari Hartmannille. Kun Tarvasjoen historian kirjoittaja tohtori Auli Soja ratkaisi 50 vuotta sitten, mitkä Tarvasjoilla olivat nuo myydyt tilat, hän ryhtyi myös päättelemään, koska Tarvasjoille olisi rakennettu ensimmäinen kirkko. Oli nimittäin perimätieto jo aikaa historiasta, että olisi ollut kirkko, jota sanottiin tallakappeliksi. Hän tuli päätelmissään
Ei tämä siirry. Vai siirtykö? Ei. Miten se? Ai nyt se siirtyi tosta. Joo. No niin. Hän tuli päätelmissään siihen tulokseen, että tämä kirkko olisi rakennettu ennen kiinteän asutuksen alkua, ehkä jo 1200-luvun puolella. Tätä hän perusteli sillä, että Tarvasjo hiisi, me tiedämme, Hiidenmäellä, oli suuren eräalueen laidalla erittäin voimakas ja riistamaiden eränkävijät poikkesivat sinne hyvin laajalta alueelta. Siksi hän meinasi, että kirkko olisi täällä käyttänyt paavi Gregorius IX 1229 antamaa kehotusta ottaa pakanisille menoille pyhitetyt lehdot kirkon omaisuudeksi. Toiseksi Oja perusteli, että kirkon rakennuspaikka taas oli nykyisen kirkon paikalla siksi, että se oli lähempänä Härkätietä, koska Tarvasjoki oli tärkeä 6 muinaistien risteyskohta. Hiiden merkitys vanhasta muinaisuskonnosta säilyi kansan keskuudessa pitkään, vielä kristinuskon leviämisen jälkeenkin. Ojan tutkimusten jälkeen on viime vuosina arviot tallakappelin rakentamisesta 1200-luvun lopulla selkeytyneet, vaikka uusia kirjallisia lähteitä ei olekaan löytynyt. Kristinuskon rauhallinen eteneminen rannikolta sisämaahan päin muuttui 1200-luvulla jo väkivaltaiseksi käännyttämiseksi ensin Hämeessä ja myöhemmin Karjalassa. Lähes samaan aikaan kun Tuomas piispa ja Birger Jarli tekivät ratkaisevan ristiretken Hämeeseen, niin Suomeen tuli dominikaanit, tai olivat tulleet jo vähän aikaisemmin, ja perustivat Turkuun luostarin 1249, siis ennen kuin Turku oli kasvanut mihinkään kaupunkimaiseksi. Tämä erikoisesti lähetystyöhön lupautunut munkkikunta kulki maaseudulla, saarnasi kansankielellä ja pitivät messuja kantaen siirrettävillä alttareilla ja ottivat vastaan uhrilahjoja. Täten kertoo tämä meille tutun porvari Hartmannin poika, Sääksmäen kirkkoherra Henrikus II Hartmann, kun hän valitti paaville näistä munkeista. Koska nämä luostarin perustajat olivat enimmäkseen muualta Euroopasta tulleita, niin he perustivat, heillä oli huono kielitaito tietenkin, niin he perustivat Turkuun ensimmäisen koulun Suomessa, Turun katedraalikoulun 1279. Ja sieltä ensimmäiset veljet lähetettiin lähetystyöhön ja jopa ulkomaille opiskelemaan jo 1200-luvun lopulla. Ehkä näistä erät olivat sitten, olettaisin, niin täällä tallakappeliakin rakentamassa. Auli Soja ajatteli tallakappelin ensimmäisten sanankuulijain olleen kappelin ohitse matkaavia kulkijoita teidän risteyksessä tai metsästäjiä, jotka saaliin saatuaan olivat ennen käyneet Hiidessä ja siellä kiittämässä metsästysonnesta. Nykykäsityksen mukaan tällä seudulla on täytynyt olla jo laajenevaa haja-asutusta ennen kuin tämä kauppakirjalla ostetut tilat, kun tilatkin myytiin peltoineen, niittyineen, metsineen ja kalavesineen. Koska tämä asutustilojen, tämän nimikartoituksenkin mukaan, oli tullut rannikolta päin,
niin voi olettaa, että useimmat heistä niin olivat jo ehkä kolmannenkin polven kristittyjä ja varmaan sitten tämän uuden kirkon seurakunta. 3 vuotta sitten tehdyt löydöt varmistivat Tarvasion, kun Suomen vanhimman tunnetun kirkon jäännökset tuolta Kaarinan Ravattulan Ristimäessä olevan 1100-luvun lopulta, kun sieltä selkeästi paljastui tämä kirkon kivijalka, kirkkomaa ja kiviaita myös sitten kirkon ympäriltä. Se kertoi seudullisista kirkoista jo ennen kirkollista järjestäytymistä. Näin se varmisti myös perimätiedon, että yksityisiä ja kylien kirkkoja olisi ollut olemassa jo ennen seurakuntajakoa. Muun muassa tämä Liedon Ristinpellon Sauvalan kappeli. Ja ehkä se sitten, kun uudisasutus tuli, niin se jatkui meillä Tallakappelina ja vähän myöhemmin Marttilassa Crowin kappelina, se tiedetään. Sitten tuo Killala. Kristinuskon tulo Suomeen oli monella tapaa muuttanut meidän esivanhempiemme elämän. Vaikka he tuskin olivat saaneet pidempää kasteopetusta ennen kastetta, niin Paavali Juusteinin mukaan he olivat kauttamme tulleet tuntemaan yhden ainoan Jumalan ja Jeesuksessa pahojen tekojemme sovittajan ja siksi elämään, kuten kristityn sopii. Että he jätettyään pakanuuden kääntyisivät elävän ja totisen Jumalan puoleen, tuntisivat pyhän hengen ja uskossa kunnioittaisi ja rukoillen palvoisi häntä ja hänen poikaansa, meidän vapahtajaamme, sanoi Juusteen. Suurempia muutoksia varmaan oli kristilliseen ruumishautaukseen siirtyminen, luopuminen lopullisesti vanhusten ja vaivaisten heitteillejätöstä, lasten surmaamisesta ja sitten sunnuntai pyhitettiin lepopäiväksi ja kokoonnuttiin silloin kirkkoon. Ja tästä seurasi, että myöskin sitten kirkko opetti, että oli, on tultava Turun messuun määrättyinä juhlapäivinä. Se oli samalla kauppamatka. Ja sitten alkoi tämmöinen pyhiinvaellusreittien luominen. Ensin tämä Pyhä Henrikin reitti ja sitten tänne Härkätietä pitkin tuonne Hämeeseen Pyhän Jaakobin reitti. Ja tutkijat onkin, muun muassa tämmöinen tohtori Heikki Huhtala ihmetteli tutkiessaan tätä Pyhä Henrikin vaellusreittiä Satakunnassa, että siellä oli määrätyt killat aina siinä reitin varrella ja se oli selvä se reitistö näiden kiltojen mukaan. Ja sitten hän ihmetteli, kuinka yksi kilta voi olla ulkopuolella tämän Pyhä Henrikin reitin ja sitten hän huomasi, että se on Härkätien varressa täällä Tarvasjoilla ja hän päätteli siitä, että tästä on alkanut se uusi pyhiinvaellusreitti sitten tuonne Hämeeseen. Ja hän voi ehkä ollakin siinä oikeassa. Ehkä sitten myöskin tuo Marttilan krouvi oli seuraava tämmöinen paikka. No niin, siihen aikaan Turusta tuli kaupunki. Linna rakennettiin, tuomiokirkko valmistui 1300-luvulla ja piispan istui siirrettiin Koroisista sinne Turkuun. Sitten äh,
tullaan tähän aikaan, kun seurakunnallinen hallinto tuli voimaan pikkuhiljaa. Ja minua on aina ihmetyttänyt se, että kuinka me täältä Tarvasjoelta jouduttiin Uskelan seurakunta. Uskelan seurakunta oli meidän ensimmäinen seurakunta. Ja vaikka Turku oli noin lähellä ja siellä käytiin messuilla ja niin edespäin, ja Turun ympäristössä oli paljon pieniä seurakuntia. Mutta sitten kun Marttila kasvoi ja tuli se ensin se Krouvien kirkko, niin sitten siirrettiin koko Marttilan alue Uskelaan, ja me oltiin läntisin kolkka Uskelan seurakunnassa tämä Tarvasjoki. Et mistä se mahtoi johtua, että tämmöinen jako tehtiin? Joskus kun ajatellaan, että Kättylä oli ensimmäinen Liedon kylä, ja Killalla oli sitten Uskela, niin minkä tähden se raja meni siitä, katsoin, että semmoinen aikoinaan semmoinen Huovin tie, jota on aina puhuttu, että Killalassa mentiin yli Paimionjoen, niin se meni juuri tätä kylärajaa, niin olisiko se, kun se meni, tuli Uskelasta ja meni Ulvilaan, niin olisiko se raja vedetty sitä myöden. Tästä seurakuntajaosta ei ole ihan varmaa uudisasutusalueilla, mutta se on voinut syntyä, kun piispa Hemminki kutsui 1352 koolle Suomen ensimmäisen kirkkoherrojen pappeen kokouksen. Eli nyt oli synodaalikokous juuri tässä muutama viikko aikaa, niin tämä oli ensimmäinen sellainen. Ja silloin tämä Henrikus Hartmann, siis se Hartmannin poika, joka oli Tarvasjoelta ostanut ne neljä tilaa, niin hän oli tullut juuri silloin 1350 niin Turun toiseksi tuomiorovastiksi. Ja varmaan siihen aikaan hän oli lahjoittanut Turun tuomiokirkon sinne Pyhän Yrjön alttarille ne isältä perimänsä maatilat täältä Tarvasjoelta, nimittäin Yrjän tilan ja Kallelan. Ne ehkä olikin tasoittamassa hänelle tietä ensin tuomiorovastin ja ehkä sitten siihen piispan virkaan, josta en ei kauaa ehtinyt nauttia. Tuo Krouvin kappeli tuli sitten niin kuin meidän kirkoksemme, ja Sikko Marttila tuli omaksi kirkkopitäjäksi niin 1300-luvun lopulla, niin sen ensimmäinen kirkko, siis meidän emäpitäjän kirkko, rakennettiin sinne Mäntsälän kylään. Yksi kirkkoherrakin tiedetään siltä ajalta, tämmöinen Henrik Tuomaan poika, joka on jäänyt historiaan jonkun kauppakirjan puitteissa, ja siitä marttilalaiset pitävät vuosilukua 1409 niin Marttilan seurakunnan alkamisena. Tai se on ollut varma sitten, kun on ollut kirkkoherra kumminkin. No, tämä Mäntsälän kirkko suistui muistitiedon mukaan niin Paimiojokeen aivan 1400-luvun lopulla. Ja sen tähden Marttilaan rakennettiin uusi kirkko aivan siinä vuosisatojen vaihteessa. Ja siitä kertoo se, että kun Marttilassa on tallella niitä keskiaikaisia veistoksia, onko niitä peräti 19, niin ne ovat juuri tästä vuosisadan vaihteesta. Ja sitten Marttilassa on tämmöinen uusi kirkonkello ostettu silloin. En tiedä, oliko ennen, tuskinpa.
1503. Ja se on sikäli harvinainen, että Suomessa on vain 4 kirkossa yhtä vanha kirkonkello. Meidän täällä vaatimattomassa tallakappelissa ei liene ollut kelloja, mutta olisiko sitten ollut se Pietaveistos sieltä 1450-luvulta, joka edelleen on rikkoutuneena jäljellä. Yksi Marttilan kirkkoherroista, tämmöinen Mäntsälän tilan poika, Simo Knutin poika Paljaspää, sai kuningas Juhana III:lta läänitykseksi tämän isänsä Kustaa Vaasan kruunulle ottamaan tämän Yrjäntilän vuonna 1573. Kustaa otti tuohon Juvan kartanoon kaiken tarvittavan irtaimiston seutukunnan pappiloista, ja kun meillä ei ollut pappilaa silloin, niin ei meiltä ollut mitään otettavaa. Marttilan seurakunnassa oli siis 1600-luvulta asti vain 2 kirkkoa. Ja tässä on nämä pyhänkuvan veistokset, jotka meillä edelleen on tallella tuolla kirkossa. Niin 2 kirkkoa oli Marttilan kirkko ja tämä Tarvasjoen kirkko, mitä oliko se vielä sitten, tai tuskin se oli enää sama tallakappeli. Ehkä meillä oli rakennettu jo toinen kirkko. Ja sitten 1600-luvulla niin Marttilaan rakennettiin Karinaisiin ensin saarnahuone 1620-luvulla ja kirkko 1657. Ja sitä ennen oli emäseurakunta rakentanut kirkon, toisen kirkon samalle paikalle, niin 1647. Koski muodostui kappeliseurakunnaksi suoraan. Ei heillä ollut kirkkoa ennen. Jumalanpalvelukset oli aloitettu Koskella 1628 ja sitten he rakensi oman kirkon 1647. Et Marttilaan tuli 3 kirkkoa melkein 10 vuoden sisällä. Ja sitten ainoana vanhana kirkkona jäi tämä meidän tallakappeli. Pietari Brahe lahjoitti siihen uuteen Marttilan kirkkoon niin 1650 siellä olevan nykyisen saarnatuolin ja ensimmäisen suomenkielisen raamatun. Ja se tietysti, kun oli emäseurakunnan kirkko, niin raamattu vietiin sinne. Ja, mutta meillä sitten ensimmäisen suomenkielisen raamatun osti Euran Sepän tilaa, ja se on meillä edelleen tallella. Marttilassa se ei ole säilynyt. Emäseurakunta määräsi, että täällä saarnahuonekunnassa niin jumalanpalvelukset, koska pidetään ja niiden pitäjät. Ja tuomiokapitulin päätöksiä löytyy, että Euralla oli joka 3. sunnuntai jumalanpalvelus ja Karinaisissa joka 4. Ja kun Koskesta tuli suoraan kappeli, niin heillä oli sitten kappalainen, joka piti joka sunnuntai. Muina pyhinä oli sitten mentävä emäkirkkoon tuonne Marttilaan. Tiedetään, että ainakin 3 Marttilan pitäjänapulaisen asuneen täällä ennen isovihaa Tarvasjoilla. Ja myös omia lukkareita tiedetään olleen. Lukkarin työtehtävä oli tuohon aika vähäinen lasten opetus. Ja lukutaitoa ryhdyttiin sitten kontrolloimaan ja tuli kinkerit, ja missä tutkittiin lukutaitoa ja
tämä piispa Getselius tuli, määräsi, että myöskin rippikoulua on pidettävä Tarvasjoella. Se oli emäseurakunnassa, mutta Tarvasjoella aloitettiin ensimmäinen rippikoulu 1767. Eli ensi vuonna tulee 250 vuotta, kun Tarvasjoella on pidetty rippikoulua. Nyt varmaan ikuiseksi salaisuudeksi jää, että koska rakennettiin tämä Tarvasjoen tai Euran, niin kuin silloin sanottiin, niin tai oli niin tämä toinen kirkko. Ja on ajateltu, että jos tallakappeli oli rakennettu jo 1200-luvulla, ei varmaankaan sama kirkko voinut pysyä pystyssä siihen saakka, kun rakennettiin tämä nykyinen kirkko. Ja se nyt on ainakin varmaa, että tälle samalle paikalle se oli rakennettu. Ja ikivanha kirkonkylän nimi on yleensäkin aika harvinainen jopa Varsinais-Suomessa. Että sekin osoittaa, että on ollut vanha kirkonkylä. Ja jos tämä Pietaveistoskin olisi ostettu 1400-luvun lopulla, koska sen ikä tiedetään, niin siitäkin tähän uuden kirkon rakentamiseen tulee 300 vuotta. Se on aika pitkä aika. Ja Oja sanoikin historiassa, että sen paremmin kuin keskiajalla, 1500-luvulla, 1600-luvulla eikä edes 1200-luvun alkupuolella ole tallella minkäänlaista tietoa, minkälainen tämä kirkko oli tai niiden rakennusajat. Se tiedetään, että 1600-luvulla kirkkoon saatiin saarnatuoli ja alttarimattona on käytetty karhuntalia. Sekä vuonna 1706 on tänne Euralle, tai sanotaan nyt Tarvasjoella, hankittu ensimmäinen kirkon kello. Tämä kirkon kello on kirkossamme edelleen tallella ja sen pinnalla lukee, että kellon hankitun Euran kappelikunnan asuvaisten ylistettävällä kustannuksella rasittavaisen sodan aikana. Ja tällä sodalla tarkoitetaan suurta Pohjan sotaa, jossa Eurankin ruotusotamiehet jo taistelivat tämmöisen kuninkaallisen henkirakunarykmentin Maskun komppaniassa. Kun komppania sitten ison vihan jälkeen palasi raskalta sotaretkeltä, nimenomaan sieltä Norjan retkeltä, ankaralta Norjan retkeltä, niin komppania lahjoitti lippunsa Tarvasjoen kirkkoon, koska komppanian päällikön virkatalo oli Juva. Ja lippu lahjoitettiin 1870-luvulla Kansallismuseoon ja se on siellä. Ja se on restauroitu 1958. En ole kyllä käynyt katsomassa, mutta sanovat, että sen näkee siellä, kun pyytää. Edellisessä kirkossa oli tehty 1737 inventaarioluettelo kirkon esineistä ja tekstiileistä. Ja siitä ilmenee, että muun muassa ehtoolliskalusto oli vanhat arvokas messukasukka ja messupaidat, alttarivaatteet ja se karhuntalja, oli kalkki- ja kaideliinat sekä sakaristossa pöytäliinat. Sitten sattui niin, että venäläiset ison vihan aikana, se oli muistaakseni heinäkuun 13. ja 14. päivä 1743, niin ne ryöstivät Tarvasjoen kirkon ja veivät kaikki nämä esineet, että se tiedetään, että kirkon kelloa ei sentään vieneet, mutta tiedetään tämä ison vihan ajasta ei tiedetä.
Niistähän kerrotaan niistä ryöstöistä, mutta Tarvasijoilta ei ole siitä tietoja. Nykyisen kirkon valmistuttua siirrettiin sieltä vanhasta kirkosta tämä kirkon kello 1706, ja sitten oli hankittu toinen kirkon kello 1760. Ja nykyinen saarnatuoli oli myöskin siitä toisesta kirkosta 1746, ja meillä on tämmöinen messinkinen pallokruunu siellä kirkossa, kun lukeekin, että 1760. Ja sitten tämä ryöstön jälkeen hankittu alttarikalusto oli, siirrettiin myöskin uuteen kirkkoon. Tuo Uwe Riska, joka teki historian, tai kirjoitti historian näistä seudun kirkoista, niin hän oletti, että se kirkko on ollut pieni, kokoinen, hirsinen, pitkä kirkko. Ja myöskin on sellainen tieto, että se oli ihan luhistumispisteessä 1770. Mä kyllä vähän epäilen, kun Marttilan pitkäaikainen kappalainen, joka asui Tarvasijoilla, tämmöinen Lauri Bergius, kuoli juuri siinä samana vuonna, siis 1770, niin tuskin hän olisi toivonut tulevansa Euran kirkon alle haudattavaksi, jos kirkko olisi tiennyt, että kirkko heti puretaan ja vainajien jäänteet siirretään sieltä alta pois rakennettavan kirkon alta, niin ulkopuolelle kirkkotarhaan. Että ehkä se ei nyt ihan niin ollut, mutta kävi kuitenkin niin, että kun Marttila rakensi tämän nykyisen kirkon 1765, niin myöskin tarvasjokilaiset joutu rakentamaan tätä kirkkoa, niin oltiin kauhean kiukkusia, että kuin meidän täytyy tulla rakentamaan, kun meidän tarvitsisi omaakin kirkko tehdä uusi. Ja siihen ei emäpitäjältä kukkaan tule auttamaan, ja me joudutaan itse kustantamaan. Ja siitä sitten Marttila valitti, ja on olemassa tämmöisiä hovioikeuden päätöksiä, että tarvasjokilaiset tai eurolaiset pakotettiin rakentamaan tätä Marttilan nykyistä kirkkoa. Ja sen tähden sitten, kun tuli penkkijärjestys, niin tarvasjokilaiset oli siellä kaikkein perimmäisenä, kun olivat liian vähän osallistuneet kirkon rakentamiseen. Tästä kirkon rakentamisesta niin eurolaisille alkoi tulla ajatus, että kyllä meidän täytyy saada oma pappi, että kun se tuli vain aina Marttilasta ja tuli sitten yhtenä pyhänä tai joka kolmas pyhä, niin kyllä me otetaan oma pappi. Ja 1771 niin tuomiokapituli antoi luvan perustaa tämmöisen saarnaajan viran ja vapautti eurolaiset niin Marttilan pitäjän apulaisen palkkauksesta. Mutta sitten muut rasitukset niin jäivät noin kannettavaksi. Ja kun tuli tämä lupa, että tulee saadaan oma pappi, niin sille rakennettiin sitten pappila ja se oli rakennettiin siihen, missä meillä nyt on seurakuntatalo. Ja saatiin se oma saarnaaja 72 silloin. Ja heti kun oma pappi oli saatu ja rakennettu pappila, niin syntyi ajatus, että kyllä me tehdään uusi kirkko itse. Ja tehtiin semmoinen päätös, että me rakennetaan uusi kirkko. Ja kävi niin, että tuomiokapituli kuukauden päästä jo ilmoitti, että joo, saatte rakentaa. Ja silloin huomattiin, että ei meillä niin nopeasti ole varaa rakentaa. Ja siinä meni sitten 3 vuotta,
ennen kuin tämä uusi kirkko rakennettiin. Rakentamiselle ratkaisevaa kirkon kokous pidettiin 17. elokuuta 1977 ja siinä päätettiin rakennusmestariksi tunnettu turkulainen kirkonrakentaja Mikkeli Hartlin, joka oli tämän Antti Piimäsen poika, ja palkka ja määrättiin ja myöskin kyyti Eurasta Turkuun ja koko kirkon koko oli 12 syltää pitkä ja 5,5 syltää leveä. Ja siinä tuomiokapituli sanoi, että kirkkorakennuksen osakkaiksi on otettava ne Liedon seurakunnan kylät, joiden asukkaat ennenkin olivat käyneet Marttilan tai Euran kirkon jumalanpalveluksessa ja varata heille tarpeelliset penkit ja he tuli mukaan rakentamaan. Ja ne oli Tiensuu ja Kättylä tuosta. Ja sitten kun oli vahvistettu piirustukset, niin sitten syksyllä 78 ruvettiin, tai 77 niin ajettiin jo puutavara ja ruvettiin perustusta tekemään ja rakentamaan. Ja meinattiin, että seuraavana vuonna jo kirkko saadaan valmiiksi, mutta se jäi kuitenkin 78 keskentekoiseksi ja valmistui vasta 79. Tämä Antti Piimänen, niin kuin varmaan tiedätte, niin hän oli rakentanut Längelmäen Marttilan ja Säkylän kirkot ainakin. Ja poika oli ollut koko ajan mukana opissa ja hän rakensi meidän kirkon lisäksi Pöytyän ja Yläneen kirkot ja Koskelle kellotapuihin. Suomen kirkkoja tutki siinä 100 vuotta sitten jo melkein niin professori Heikki Klemetti. Ja hän piti tätä Säkylän kirkkoa Suomen rakennustaiteen kauneimpana saavutuksena. Ja Tarvasjoen kirkko on tehty samoilla piirustuksilla, mutta ehkä Klemetti ei tainnut käydä katsomassa Tarvasjoen kirkkoa. Sitä, miltä Tarvasjoen uusi kirkko aikalaisten silmissä näytti, kuvasi opettaja J.F. Ansas Marttilasta kirjassaan historiallisia tietoja Marttilasta seuraavasti. Varmaankin se näytti erityisen komealta sekä euralaisista että ohikulkijoista, jotka pitkissä rohdinmekoissaan ja härjillä ajaen siitä aikojen päästä ohi laahustivat. Varmaan annettiin härkien tienposkesta ruohoa purra, kun ukot jäivät tätä uuden uutukaista valkoista ja komeaa kirkkoa katsomaan. Kirkkoa, jossa kiinni rakennettu korkea tornikin vielä lisäsi laitoksen juhlallisuutta, herättäen varmaan ukoissa syvää jumalallista hartautta. Tästä en tiedä näkyykö siellä, mutta siinä näkyy tämä kirkko tuolla mäellä ja sitten pappila tässä alhaalla. Se on niin kuin Euran kylältä päin maalattu. Se oli muistaakseni rakennusmestari Hellström, joka sen aikanaan maalasi. Ja tätä taulua säilytetään Uppsalan yliopiston kirjastossa, mistä aikanaan kävi hakemassa sen tuonne Tarvasjoen, siis jäljennyksen Tarvasjoen kirkkoon. No niin. Tässä on meidän kasukka, joka on vuodelta 1778. Se on siis vuotta ennen kuin kirkko valmistui, niin on hankittu tämä kasukka ja se on edelleen meillä tallella.
kun tuli oma kirkkoherra ja uusi kirkko, niin se varmaan oli paikkakuntalaisille kyllä tärkeä. Tuli säännölliset sunnuntaiset jumalanpalvelukset, oman papin kirkolliset toimitukset, kinkerit ja rippikoulu ja niin edelleen. Merkittävää on, että vuodesta 1780 alkaen meillä oli peräti kaksi omaa alkeisopetusta antavaa yksityistä koulumestaria 30 vuoden ajan. Ja varmaan heidän ansiostaan Tarvasijoilta lähti monia oppilaaksi Turun katedraalikouluun. Oppilaista oli tietysti osa Juvan virkatalon tai pappien poikia, mutta myös siellä on aika monta talonpoikien ja kaksi torpparienkin poikaa on päässyt silloin Turun kouluun. Ja vielä on hienoa nähdä, että heistä tuli sekä pappeja, lääkäreitä, sotilaita ja virkamiehiä. Ja yhdestä koulumestari Brunströmin pojasta tuli meillä saarnaajakin 80 vuodeksi. Ja toisen koulumestarin Henrik Lundelin pojasta tuli mainio maanmittari, joka kulki kautta Suomen. Oli juuri isojaon aika. Voi myös olettaa, että tämä Robert Henrik Rehbinder, joka asui Juvalla silloin, niin sai opetuksen tältä Lundelilta. Gustav Mauri Arfeltilla taas oli oma kotiopettaja. Saarnahuonekunnan aikana Eurolla ehti olla 8 saarnaajaa. Heistä 3 kuoli täällä. Tässä on Marttilan vanha pappila, joka oli rakennettu silloin 2 vuotta ennen kuin Tarvasijoen kirkko rakennettiin, tai tämä Euran kirkko rakennettiin. Ja Marttila luopui siitä jo 1851, ja se siirrettiin tiensuuhun siinä, kun on se metsikkö mutkassa, niin se siirrettiin siihen. Että se oli vanha Marttilan pappila ja ihmiset tykkäsivät, että siinä kummittelee siinä paikalla, kun menivät ohitte tuota noin, niin oli semmoinen huhu, että se vanhan pappilan paikkeilla niin kummittelee. Ja siitä tuli tiensuun päärakennus ja mä olettaisin, että tämä voi olla vanhin valokuva, mikä on Tarvasijoilta otettu. No näistä sitten tuli näitä saarnaajia. Siinä saarnahuoneen aikana ehti olla 8 saarnaajaa ja heistä 3 kuoli täällä. Ja eräs heistä oli 32-vuotiaana kuollut K.H. Lindfeldt, joka oli ensimmäisiä evankelisen herätysliikkeen pappeja. Ja hänen kirjoittamansa muistelmat, muun muassa Fredrik Gabriel Hedbergin virkaanasettajista Pöytyöllä ja evankelisen liikkeen synnystä ja erosta heränneisyydessä, niin on kirkkohistoriallisesti erittäin merkittäviä. Hänen aikanaan täällä Eurolla aloitettiin sitten kiertokoulu 1848. Ja sen ensimmäiseksi opettajaksi tuli Marttilasta suntio Matruusi Juha Brass. Siitä saakka meillä oli sitten kiertokoulu. Tämä Lindfeldtin perhe jäi pysyvästi Tarvasijoille tämän isän kuoleman jälkeen, niin siihen Haaviston torppaan, joka on siinä, oli siinä meidän ensimmäisenä kotiseutumuseona. Ja elivät täällä. Täällä sitten tyttäretkin kuolemansa asti. No niin, Lindfeldtiä seurasi. Ja niin oli mun kirkon vanha alttaritaulu. Se tiedetään, että se on vuodelta 1795 tai 20 vuotta
tai 15 vuotta kirkon valmistumisen jälkeen tämä alttaritaulu, joka vieläkin on siellä kirkon sivussa, niin on hankittu tänne seurakuntaan. Mistä mä nyt painotan tällä alhaalta? Joo, tässä on tämä Lindfeltien hautamuistomerkki, joka on yksi vanhimpia. Tässä sivussa olevat nämä kaksi on sen Lindmannin poikien tai lasten hautakivet, ja tämä Lindfeltin kivi on tämä isompi. Tämä Lindman tuli sitten meille Lindfeltin jälkeen. Hän oli innokas historiaharrastaja, joka teki Euralla tai piti Euralla ollessaan sitä päiväkirjaa. Ja siinä hän kertoo itämaisen sodan ajasta täällä, sotaväen majoituksesta, sairaalasta ja sitten siitä ortodoksisesta hautausmaasta. Tässä on tämä Lindman. Hänestä on säilynyt. Hän oli Turun linnan pappina ja Turun historiallisen museonkin alkuunpanijana, ja muun muassa Kaarina Maunun tyttären sen sarkofaavin toimeenpanijana sitten aikanaan Tarvasijoilta lähtemisen jälkeen. Tässä on tämä ortodoksinen hautausmaa, mikä on meille tuttu ja joka silloin tosiaan niin hänen aikanaan tuli hautausmaaksi, kun niin paljon kuoli näitä venäläisiä sotilaita. Hän sitten perusti meille tämän maakunnan vanhimman kirjaston vuonna 1857, kun täällä vietettiin kristinuskon Suomeen tulon 700-vuotisjuhlaa. Hän tilautti myös tänne ensimmäiset suomenkieliset sanomalehdet ja aloitti pyhäkoulun keväällä 1857, mikä oli ihan ensimmäisiä myöskin Suomessa. Tämä Lindman neuvoi, että Eura hakisi seurakunnalle kappelin oikeuksia. Ja niin kävikin, että kun hän oli pois lähdössä 1859, niin me saatiin kappelin oikeudet. Euran tultua kappeliksi niin ei enää tarvinnut osallistua emäseurakunnan rahoitukseen, siis Marttilan rahoitukseen, muilta osin kuin kirkkoherran palkkaukseen ja pappilan ylläpitoon siellä. Ja tämä näkyy sitten heti, että oman papin palkkaakin pystyttiin nostamaan. Se näkyy, että 8 tynnyriä ruista oli ollut papin palkka, ja se nousi 60 tynnäriin. Se oli aika huomattava 3 kertaa. Ja nyt kirkon kunnostukseen ja kirkkomaan laajennukseenkin riitti varoja. No niin, sitten seuraavan 50 vuoden aikana seurakuntaa palveli 3 vakinaista kappalaista, Johan Selenius, Karl Leidenius ja Anders Ekman. Ja heidän jälkeensä tuli 6 VT-kappalaista, kunnes sitten ihan lopulla 1900 tuli Edwin Sjöberg ja 1905 tuli Juho Hotinen. Ja he jäivät sitten seurakunnan viimeisiksi kappalaisiksi. Vuonna 1890 meille oli kanttoriksi tullut J.V. Herman, ja tunnemme Alli Koskirannan, jokainen varmaan hänen isänsä. Ja seurakunta sai vuonna 1887 hankituille H. Sakariessenin tekemille 8 äänikertaisille uruille taitavan soittajan. Ja Herman toimi kanttorina sitten aina vuoteen 1931 asti. Ja hän perusti kirkolle kirkkokuoron 1900-luvun alussa.
niiden 50 vuoden aikana, kun oltiin kappeliseurakunta, niin Euralla tapahtui kyllä hyvin paljon muutoksia. Sekä huoltotoiminnassa että koulutuksessa, yleisessä kirjanpidossa ja niin edelleen, kun mistä seurakunta oli vastannut ja joutui vieläkin sitten vastaamaan. Niin, ja seurakunta rakensi lainamakasiinin 1859 ja sille, sinne varastoitiin katovuosien varalle sen katovuoden aiheuttama vilja ja siemenen tarve pyrittiin saamaan. Ja voi olla, että se pelasti lähes täysin 1867 ja 8 katovuodet. Lasten opetus jatkui kyllä kiertokouluna edelleen, vaikka tuli kunta. Siis kunta perustettiin silloin 69. Niin tämä kiertokoulu, että vaikka tuli kansakoulukin meille sitten 1883, kun se tuli kansakoulu tuohon Euralle, niin kiertokoulu jatkui sitten niin kauan, että Euran alakouluna se oli vuoteen 1923 asti. Sitten vasta Euralle rakennettiin alakoulu. Nyt kunnan ja seurakunnan tehtävänjako niin kesti aika kauan ennen kuin tajuttiin, mikä nyt kuuluu kunnalle ja mikä kuuluu seurakunnalle. Ja on paljon tileissä semmoisia, että meinataan, että olisi kuulunut kunnalle ja sitten taas, että olisi kuulunut seurakunnalle, kun kunta on tehnyt. No niin, sitten kun tuli kunta, niin siinä aikana Tarvasjoen kirkkoa tai Euran kirkkoa kunnostettiin sisältä ja ulkoakin monta kertaa. Paanukatto uusittiin, niin siihen meni 30 000. Tämä on kirkon sisäkuvaa. Ennen sitä 1916 remonttia, niin meni 30 000 paanua. Ja sitten tämä paanukaton hoito kävi aika pian niin hyvin raskaaksi. Ja kun tuli kalvanoitua peltiä, niin Tarvasjoki oli ensimmäisiä, kun teki kirkon katon kalvanoidusta pellistä 1892. Et meillä on ollut siis kuinka kauan se on ollut, 130 vuotta vai kohta, tämä peltikatto, joka meillä edelleen on siellä. Ja 97 asennettiin kirkkoon kaminat. Siihen saakka kirkko oli ollut kylmä ja nimismies Sjömankin, kun kävi meidän kirkossa, niin ihastui, että onpa lämmin kirkko, kyllä Marttilaankin täytyy saada kaminat. Ja 2 vuoden päästä Marttilaankin kirkkoon laitettiin sitten kaminat. Ja sitten seurakunta rakensi uuden pappilan sinne Hiidenmäelle 1900, ja tästä vanhasta pappilasta luovuttiin. Noina kappeliseurakunnan vuosina tapahtui Suomessa laaja sekä uskonnollinen että kansallinen herääminen. Ensin syntyi tämä Länsi-Suomen rukoilevaisuus, lestadiolaisuus siellä pohjoisessa ja herännäisyys Savossa ja Pohjanmaalla. Ja viimeisenä herätyksenä irtaantui evankelisuus tuosta herännäisyydestä. Ja laajeni lähinnä tänne Lounais-Suomeen ja Satakuntaan. Ja vaikka tämmöinen suomalainen herätyskristillisyys tähtäsi lähinnä yksityisen ihmisen mielenmuutokseen, niin sen vaikutuksella oli myös suuri yhteiskunnallinen merkitys.
katsoisin, että sen kristinuskon perussanoman ymmärtäminen, että kaikki ihmiset ovat Jumala edessä samanarvoisia, itsessään yhtä syntisiä ja Jumalalle kuitenkin kelpaavia, Jeesuksen sovintotyön tähden, hänen rakkaita lapsiaan, niin se oli suuri demokraattinen sanoma. Se oli ihan uutta. Herätys kokosi piirinsä erityisesti yhteiskunnan vähäosaisia. Et kun tuli näitä maallikkopuhujia esimerkiksi, niin järjestäjänne oli tämmöisiä itseoppineita käsityöläisiä tai maanviljelijöitä. Ensi kertaa naiset tulivat myöskin sitten seurakunnan toimintaan mukaan, kun tämä evankelinen liike esimerkiksi Tarvasjoella nyt tulee 110 vuotta, niin järjestäytyi tämmöiseksi nuorisoliitto-osastoksi, niin sen ensimmäisessä johtokunnassa oli 6 naista sitten samana vuonna 1906 alkoi Japanin lähetys ompeluseura. Ja alkuaikoina se oli lähinnä naisten toimintaa, mikä oli ihan uutta seurakunnassa, että oli tämmöistä naisten työtä. Ja tässä on arkkipiispa Gustav Johansson. Hänen isänsä oli tuolta vähästä talosta syntynyt ja 1810, ja hän luki papiksi ja hänestä ja hänen vaimostaan, joka oli Paimion Kailalta, niin periytyy semmoinen suku, että siinä on suvussa ollut 3 arkkipiispaa. Hänen tämä poikansa Gustav Johansson, joka oli isän kaima, oli ensimmäinen arkkipiispa. Sen jälkeen pojan poika Erkki Kaila oli seuraava arkkipiispa, ja sitten pojan tyttären poika oli arkkipiispa Mikko Juva. Että Tarvasjoelta on lähtenyt tämmöinen suku aikanaan. Tätä kuvajärjestystä vähän katson, taisi mennä vähän. No niin, tässä nyt on. Onko tämä nyt Leenan, onko tämä sun tikustas? Joo. Joo, no niin. No me vaan järjesteltiin nyt kuvia vähän, niin joo, aivan, nämä on sinun tikustasi, joo, ne tulee ehkä vähän. Tässä on tämmöinen kuva, kun tuosta vielä tuosta herätyksen ajasta voisi sanoa sen verran, että kun nyt tänä vuonna on juhlittu tätä 700 vuotta, niin tämä herrasmanni eli Yrjäntylä on ollut hyvin näkyvästi esillä. Se on siis yksi Tarvasjoen vanhimmista tiloista, niistä 4 tilasta, joka myytiin sille porvari Hartmannille. Niin tämän tilan isäntä J.F. Fingerroos koki voimakkaan hengellisen herätyksen 1893. Ja hänestä tuli seurakunnan tämmöinen evankelisuuden johtohenkilö suurten seurojen ja juhlien, evankeliumin juhlien järjestäjä, ja sitten oli vielä maallikko saarnaaja. Ja hän rakennutti omilla varoillaan niin 1911 rukoushuoneen siihen vanhan pappilan paikalle, joka nyt on meidän Tarvasjoen seurakuntatalo. Oja sanoo tuossa Tarvasjoen historiassa, että Euran seurakunnan siihen astisessa historiassa oli
keisarillisen senaatin 6.3.1906 antama päätös, jolla seurakunnan anomuksesta ja tuomiokapitulin esityksestä Euran kappeliseurakunta määrättiin erotettavaksi Marttilan kirkkoherrakunnasta omaksi kirkkoherrakunnaksi. Ja tämä päätös astui voimaan vasta sitten, kun silloinen Marttilan kirkkoherra ja oma kappalaisemme poistuivat viroistaan. Ja tämä tapahtui vasta 1910. Ennen kuin uusi kirkkoherra, Karl Gustav Turtola oli hänen nimensä, astui virkaansa, oli seurakunta ja kunta anoneet, että tämä Euran tai Eurainen, niin kuin jo sanottiin, niin nimeksi tulisi Tarvasjoki. Ja 1910 niin Tarvasjoen nimeksi tuli siis Tarvasjoki. Tässä on kans aika vanha valokuva tuosta papin sillalta ja siinä näkyy seurakuntatalo, mutta joka tapauksessa on 1910-luvulta vasta, koska osuuskauppa on jo rakennettu tuonne. Kirkko näkyy tuolla sivulla. Tämä ensimmäinen kirkkoherra, ja tässä on tämä ensimmäinen laulukuoro. Tämä on sikäli mielenkiintoinen kuva, että urut ovat olleet siellä meidän naisten lehterillä silloin. Ne siirrettiin vasta sitten siinä 16 remontin yhteydessä tänne perälehterille. Ja katselin tätä kuvaa, niin koko kirkkokuoro on muuten ollut naisia. Ja kanttori Herman tuolla sivulla, niin on ainoa mies minusta. Vai onko, tuossa on kaksi, kyllä nekin on naisia, että siinä on siis 11 naista. Ja tämä pitäisi olla Tarvasjoen ensimmäinen kirkkokuoro. Mä en sitä ihan tarkkaan tiedä, mutta ilmeisesti se on ollut siinä 1900-luvun alkupuolella. Sitten tuli tämä ensimmäinen kirkkoherra ja hänet otettiin Tarvasjoella hyvin lämpimästi vastaan. Hän erosi aikaisemmista hyvin virkamiesmäisistä ja vähän niin kuin seurakunnasta etäisistä pappistyypeistä, jotka tunsi säätynsä ja katsoi palvelevansa seurakuntaa ja Jumalaa vaan kirkossa ja Jumalan palveluksessa. Tämä Turtola oli hyvin kansanomainen, jokaisen seurakuntalaisen huomioiva, kaikkiin perhetilaisuuksiin ja seuroihin mukaan tuleva tämmöinen lämpimästi myötäilevä sielunpaimen. Hänen pojanpoikansa oli meille kesällä puhumassa ja hän kertoikin vähän tästä isoisän täällä oloajasta. Hän arvioi, että seurakunnan vanha hautausmaa tulee nyt kyllä pian täyteen ja niin hankittiin uusi hautausmaa sieltä Kyröntien alapuolelta. Se on ostettu 1913 ja sitä ryhdyttiin rakentamaan 1917. Hänen aikanaan silloin heti 1912 Tarvasjoen seurakunta ja kunta laajenivat, kun Aurasta liitettiin tai Prunkkalasta Vieron entisestä kappelista liitettiin siihen Hungaran, Jauholan, Liiparlan ja Satopään kylät. Ja sitten silloin 1916, niin tässä on Turtolan yksi rippikoulu. Mä yritin sitä ajoittaa, että miltä vuodelta se mahtaa olla. Siinä on Herman kanttorina ja tuo Turtola. Ja mä siitä kaksi henkeä löysin. Tuo Arvi Kotamäki on tuolla ihan oikealla. Siellä on kaksi poikaa, kolme poikaa, niin keskimmäinen. Ja sitten yksi mun tätini, jotka oli kans 1900 syntynyt, niin tämä täytyy olla 1915, siis ennen
kirkon tätä suurremonttia. Sitten, ja tässä on vielä se ompeluseura, joka 1906 perustettiin. Ja se on Meijerinmäellä otettu tämä kuva, ja siinä on Minne Laine, on kutsunut tämän ompeluseura, siis vanhemmat tarhasökiläiset tietää, että Meijerikkö Minne Laine, joka oli semmoinen kunnan, tai koko seutukunnan semmoinen toiminnan vetäjä aikanaan, niin hän on tuossa toisena, mä kun katson, niin toisena oikealla, niin hän on kutsunut tämän ompeluseuran sinne Meijerinmäelle. Ja tämän täytyy olla ilmeisesti kyllä sitten ehkä siinä 1920, kun Meijerihän oli siirretty 14 tai vähän ennen 14, 12 jo, niin tänne nykyiselle paikalleen, kun voimalaitosta ruvettiin hommaamaan. Ja Meijeri oli ennen siellä jokirannassa, niin se tuli tälle nykyiselle paikalle. Niin tämän täytyy olla noin 1920 paikkeilla, tai vähän ennen tämä kuva. No niin. Sitten tämä remontti tehtiin 1916. Se oli täydellinen kirkon sisäkorjaus arkkitehti Ilmari Launiksen suunnitelman mukaan. Muistatte, millainen oli entinen alttari esimerkiksi. Siinä silloin nämä urut siirrettiin naisten lehteriltä sinne urkuparveen ja kirkko sai uuden nykyisen muotonsa. Ja suuremman muutoksen koki juuri tuo kirkon kuori. Alttaritauluksi tilattiin taiteilija V. Yliseltä jäljennös tanskalaisen J. Grunbergin maalauksesta Kristuksen ylösnouseminen. Se valmistui ja tuli vasta 1921, jolloin siis Turtola oli jo muuttanut pois täältä tuonne Ypäjän kirkkoherraksi. Ja Tarvasi on toiseksi, ja siinä on kanttori Herman, joka sitä kuoroa johti, hänen kuvansa. Tarvasjoen toiseksi kirkkoherraksi valittiin 1920 Väinö Raitala. Hän oli edeltäjänsä ehkä vähän tämmöinen virallisempi pappi. Jumalan palvelukset tulivat hyvin liturgisiksi. Raitalalla oli erinomainen laulun ääni, kerrotaan. Hän otti osaa pitäjäyhdistysten toimintaan ja oli muun muassa maamiesseuran johtokunnassa 10 vuotta. Hän oli myös itseoikeutettu juhlapuhuja pitäjän juhlissa. Raitalan aikana aloitti Lieronperän lähetyspiiri toimintansa 1922 Jauholan koululla, ja seurakuntaa valittiin 1923 diakonissa, joka samalla hoiti kunnan sairaanhoitajan työt. Ja myös tällä aikaa vielä Kättylä ja Tiensuun kylät liittyivät lopullisesti niin Tarvasjokeen. Ne oli jo 1700-luvulta olleet seurakuntayhteydessä. Kynttilöistä ja öljyvalosta kirkossa luovuttiin 1933. Ja hänen aikanaan vielä, niin Hermannin jälkeen tuli kanttoriulkuriksi vuonna 1932 Aarne Lehtonen, jonka hyvin ansiokas ura jatkui kanttorina, kuoronjohtajana ja partiojohtajana niin edelleen vuoteen 1971. Ja näiden lisäksi hän oli meidän kunnan VT-kunnan sihteeri siihen saakka, kunnes sitten valittiin vakinainen kunnan sihteeri. Kolmanneksi kirkkoherraksi meille tuli 1935 Otto Perko. Hän oli Huittisista, 14-lapsisen torppariperheeseen
syntynyt ja sitkeällä itseopiskelulla työhönsä valmistunut. Ja hän kehitti erityisesti seurakunnan lapsi- ja nuorisotyötä. Meillä jo on muistikuvia hänestä. Tuo raitalle muuten on kastanut minut aikana. Tuo pyhäkoulutyö virkistyi kautta pitäjän ja kannustettiin nuoria ammattikoulutukseen. Ja hän vaimonsa kanssa piti yksityistä keskikouluopetusta, varsinkin sota-aikana. Ja tässä tuli, Perkon aikana seurakunta sai lahjoituksena 3. kirkonkellon. Se oli tuo Kalle Puntari, kun se oli. Oliko se Kalle vai? Nyt mä oon pistänyt ylös sitä, mutta hän lahjoitti sen ja tästä näkeekin tästä kuvasta, miten kelloa nostetaan tuonne kirkontorniin. Ja tämä kellokin siinä lukee Jumalalle kunnia, mitä seudulle siunausta ja tuleville rauhaa. Jumalan virta on vettä täynnä, lukee siinä kirkon kellon sivussa. Ja tämä tuli silloin melkein heti, kun Perko tuli Tarvasjoelle, niin tämä kello nostettiin. Tässä on kuva piispan tarkastuksesta sieltä Pappilanmäeltä. Tässä ei uuden pappilan kuva vielä ollutkaan, niin tämä on sieltä Pappilanmäeltä. Ja Erkki Kaila on ollut silloin arkkipiispa. Ja tämä piispan tarkastus on ollut varmaan sitten, oliko se 38, kun tuo vasta on asetettu virkaansa tuo Otto Perko. Otto Perkon aikana hänen osakseen tuli olla sotavuodet Tarvasjoen kirkkoherra. Ja näin hän joutui viemään kuolinviestiä omaisen kaatumisesta lähes 100 tarvasjokelaiseen kotiin ja toimittamaan heidän sankarihautajaisensa. Ja sitten hän sai myös tehtäväkseen toimia Karinaisten ja osin Marttilankin kirkkoherran virasijaisena talvisodan ja jatkosodan alussa. Ja hän joutui myöskin moniin naapuriseurakunnan sankarihautajaisiin sitten mukaan. Sitten sattui niin, että hänet komennettiin 1943 sotilaspastoriksi niin vajaaksi vuodeksi sotasairaaloihin lähinnä. Ja seurakuntatyö jäi sitten niin tämän vaimon Lempiperkon harteille. Joku pappi jostain tuli aina kyllä sitten hoitamaan, mutta kaikki toimistotyöt niin Lempiperko hoiti yhdessä tämän Liisi Lehtosen kanssa, kun sattui niin, että myöskin tämä Arne Lehtonen haavoittui aika vaikeasti tähän alaleukaan, eikä pystynyt hoitamaan kanttorin virkaa, niin Liisi vaan opetteli kanttoriksi ja pärjäs. Ja nämä kaksi naista vetivät melkein 2 vuotta Tarvasjoen seurakunnan toimintaa. Sitten, ja tässä on talvisodan jälkeinen sankarihauta, ja siinä on Otto Perko tuossa hautausmaan sivussa, ja siinä on varmaan Antti Rönnemaa ja Saara Rönnemaa, jotka seisovat tässä ihan sivussa. Tiedätte, kuka on Saara Rönnemaa? Tarvasjoen vanhin asukas tällä hetkellä. Joo. Otto Perkon muutettua sitten tuonne Somerolle, niin Tarvasjoen 4. kirkkoherraksi tuli
45, niin oiva luoto. Hän oli myöskin koko sodan ajan ollut sekä ryhmäjohtajana että sotilaspastorina ja kokenut sodan raskaita taisteluja. Muun muassa hän kertoo, että hän oli tuolla Siiranmäessä ja sitten näissä lopputaisteluissa hän oli Ihantalassa. Ja ehkä siksi hän halusi erityisesti olla tämän sodan kokeneen sukupolven pappi. Hän jakoi ja pienensi kinkeripiirejä, ja siitä hän erityisesti muistetaan, että hän jakoi näitä suuria kinkeripiirejä ja elvytti niissä niiden alueiden seurakuntatyötä. Luoto oli hyvin innostunut historiasta ja laittoi alulle seurakunnan ja kunnan historiankin kirjoittamiseen. Ja hän oli puuhaamassa siihen Haavistoon tätä kotiseutumuseota. Mutta sitten seurakuntaa kohtasi kuitenkin suru, kun oiva luoto hyvin pienen ajan sairastettua niin kuoli vain 43-vuotiaana 1955. Tämä sankarihauta muun muassa tuli oiva luodon aikana, tämä meidän nykyinen sankarihauta, niin perustettiin silloin. Sitten luodon jälkeen, ja tässä on yksi luodon rippikoulukuva. En tiedä miltä vuodelta, mutta ilmeisesti se on jaa, tässä on Tapanin kaksoset ainakin tässä sivussa. Mikä vuosi se mahtaa olla suunnille. Mutta kuitenkin se on vielä luodon aikana, siis ennen vuotta 54 luodon viimeinen. Ja, niin, no niin, joo. Että olisiko se sen vuoden tai sitä edellinen rippikoulu. En osaa sanoa, ei tullut sitä tarkistettua. No niin, sitten luodon jälkeen tuli meidän kirkkoherraksemme Sakari Toivio Maariasta. Hänkin oli koko jatkosodan mukana ollut vänrikki ja sotilaspastori. Hänen elämäkertansa kirjoittaja sanoo, luin sen sieltä, että jo ennen Tarvasjoelle tuloaan Sakari Toivio tunnettiin palava sieluiseksi sananjulistajaksi. Hänen tultuaan seurakunnan entiset toimintamuodot, lähetyspiirit, pyhäkoulut ynnä muut saivat uutta vireyttä toimintaan. Nuorille perustettiin nuorten kerho, vanhuksille vanhusten piiri, varhaisnuorille partiolippukunta Tarvan Tapiot, jonka johdossa Toivio oli koko Tarvasjoella ollut ajan. Muuten partiolaisetkin täyttää 60 vuotta tänä vuonna sitten. Raamattupiiri alkoi taas toimia. Missä vain ovet aukenivat, sinne hän meni julistamaan. Hänet voi löytää vapaa-aikanaan niin tietyömaan parakista, silloin tehtiin kymppitietä, kuin vanhusten luota kertomassa heille Jeesuksesta. Hän korosti, ettei ole minkään suunnan pappi, vaan koko seurakunnan paimen. Erikoisesti hänet muistetaan avoimista ovista uuden vuoden päivän iltana, jolloin pappila täyttyi seurakuntalaisista niin tungokseen asti, ettei kaikki meinanneet sisälle mahtua. Sakari Toivio valittiin Ylistaron kirkkoherraksi 1959. Ja tässä on hänen vihkiäistilaisuudestaan. Ja hän ehti olla vain kuukauden siellä Ylistarossa, kun hän yllättäen kuoli. Ja tämä on kuva on hänen hautajaisistaan. Seuraava Tarvasjoen kirkkoherra oli sitten Einar Sora. Hän oli tänne tullessaan jo lähes 60-vuotias, hän oli 59 ja ei enää edeltäjänsä tavoin niin jaksanut toimia, varsinkaan nuorison parissa. Eräs häntä muisteleva sanookin, että
Einari Soralla oli paimenen mieli, nöyränä ja hiljaisena. Hän lähestyi laumaansa ja puhutteli lempeästi. Häntä oli helppo lähestyä, niinpä avun tarvitsijat etsityivät usein hänen luokseen. Soralla oli käytännöllinen ja vilkas vaimo, joka suuresti tuki rovastia työssään, mutta hän sitten kuoli täällä ja jätti kirkkoherran vaikeaan elämäntilanteeseen. Tässä on kirkko. No niin, se oli kirkko. Tämä on kirkkovaltuusto varmaan. Eikö kirkkoneuvosto? Ja tuo edellinen oli kirkkovaltuusto. Nämä kuvat on otettu historiaa. Ne on meidän kunnan ja seurakunnan historiassa. Ja katselin tätä kuvaa, niin taidan olla ainoa elossa oleva tästä joukosta. Taikka olenkin. Ilman muuta tuommoinen pojan kloppi vähän vielä silloin. Tässä on kirkon kuva sisältä. Silloin alettiin erityisesti suunnitella myöskin kirkon sisä- ja ulkomaalauksia, mutta ne jäivät kuitenkin seuraavan kirkkoherran ajalle. Anteeksi nyt kun yskittää. Tarvasjoen seitsemänneksi kirkkoherraksi tuli vuonna 1969 Jouko Kyyrä. Hänen tullessa elettiin Tarvasjoella nopeaa muutosta ja rakentamisen ja kasvun aikaa. Tarvashovi oli juuri valmistunut ja uimahallia rakennettiin. Rakentaminen ja kaavoitus keskustassa alkoi. Seurakunta yhtyi myös rakentamiseen. Seurakuntataloksi ostettiin juuri tämä rukoushuone, joka remontoitiin ja sitten 10 vuotta myöhemmin siihen tehtiin perusteellinen uudistus. Kirkko uudistettiin niin sisältä kuin päältä. Kamina lämmityksestä siirryttiin sähkölämmitykseen ja urut uusittiin. Vanhan ruumishuoneen tilalle rakennettiin ajanmukainen talousrakennus vainajan säilytystiloineen. Ja myös seurakuntatalolle rakennettiin sitten se talousrakennus ja aloitettiin vanhusten ateriapalvelu, jossa kunta oli mukana, niin aloitettiin seurakuntatalolla. Partiolaiset saivat majaan ja Kyyrän aikana sitä hautausmaan laajentamistakin alettiin suunnitella. Seurakunnan työmuodot monipuolistuivat Jouko Kyyrän aikana ja Jumalan palveluksiin tuli teemallisuutta ja rikkautta. Diakonia virka vahvistettiin, myös nuorisotyö sai työntekijän. Eläkeläispiiri kasvoi suureksi. Tässä on kuva, sitä ei ihan pystytty sanomaan, mutta oletettiin, että se olisi vuodelta 1978. Sieltä varmaan löydätte, monet löytää vanhempiaan täältä joukosta. Ja sitten työ vanhusten parissa sai erityistä huomiota. Uutta olivat kirkkoherran vetämät seurakuntamatkat lähimaista aina Israeliin, Egyptiin ja Turkkiin asti ja moneen muuhun maahan. Lähetystyössä valittiin nimikokohteet ja ystävyyskuntatoiminta laajeni Ruotsista, jossa oli sodan ajalta jo ollut se ystävyyskunta, niin Viron Novaan ja Inkerin Toksovaan. Lapsille aloitettiin päiväkerhotoiminta ja yhteisvastuu otettiin työmuodoksi. Yhteisvastuukeräyksessä oltiin seurakuntien kärkeä.
Tämä kuva on ilmeisesti vuodelta 1976 ja se on ensimmäinen Kyyrön vetämä Israelin matka. Ja jos olette lukeneet tätä uutta Tarvasjoki-kirjaa, niin Kyyrö siinä kertoo tämän matkan kommelluksista. Muutenkin hän hyvin elävästi kertoo tästä kirkkoherrakaudestaan. Eläkkeelle siirryttyä hän uhrautuvasti on toiminut lähiseudun seurakuntien, hoitanut siis lähiseurakuntien lomituksia ja viransijaisuuksia, kuten jo lääninrovastina aikana. Tässä on Jouko ja Alli. Ja tässä on joku kirkkovaltuusto Kyyrön aikana, jolta varmaan löydätte tuttuja, mutta tämä on varmaan ihan siinä vuosituhannen vaihteessa, mä olettaisin. Viimeisiä kirkko, niin Timo voi tietää, viimeisiä kirkkovaltuustoja ennen kuin Kyyrö 2001 luopui kirkkoherran virasta. No niin, sen jälkeen kun Kyyrö siirtyi eläkkeelle kirkkoherraksi, niin meille tuli kirkkoherra Simo Rundgren. Hän tuli sieltä Lapin Kolarista, suuresta ja avarasta seurakunnasta. Mutta varsin nopeasti hän kuitenkin tottui meidän pieneen yhteisöelämään. Hän oli tämmöinen yhteiskunnallisesti voimakkaasti suuntautunut. Hän solmikin suhteita työelämään ja hän erityisesti häntä kiinnosti jääkiekkoa pelaava nuoriso. Seurakunta peruskorjautti hänen perheelleen pappilan, mutta kun hän jo 2 vuoden kuluttua tuli valituksi keskustapuolueen kansanedustajaksi Lapin vaalipiiristä ja muutti Helsinkiin, niin pappila jäi asumattomaksi ja seurakunta sitten katsoi, että tuskinpa enää koskaan pappi tulee asumaan pappilaan. Tämä ei missään lähiseurakunnissakaan enää ollut ja se on nyt vuokrattu tämmöiseksi perhekodiksi. Simo Rundgren palasi sieltä eduskunnasta kirkkoherran virkaan 2007, mutta varsin pian hän sitten kuitenkin erosi tästä virasta ja muutti takaisin Kolariin uusiin virkoihin siellä. Ja Tarvasjoen viimeiseksi kirkkoherraksi valittiin 2009 Outi Niiniaho. Tässä on hyvin tyypillinen kuva hänen tästä Outi-papista, niin kuin me sanomme, niin hän myöskin urheiluharrastuksesta ja niin edespäin. Hänen on erittäin tyytyväisiä oltu. Hän oli viransijaisena jo sitten silloin Rundgrenin aikana monta vuotta ja hänen aikanaan muun muassa tämä hautausmaan laajennus saatiin kuntoon. Ja kuinka ollakaan, niin hänen tehtäväkseen tuli myös ohjata Tarvasjoki kappeliseurakunnaksi, kun kunta sitten pakolla liitettiin Lietoon 2014. Täällä on kirkon kuva. Saarnatuoli tässä ja tuo lähetyskynttelikkö ja tämä meidän kaunis alttari. Alttari siis kokonaisuutena, myöskin alttaritaulu. Sitä on kaikki aina ihailleet. Ja tässä sitten on viimeinen kuva tästä meidän 700 vuodesta, kun tähän 50 vuotta sitten pystytettyyn kiveen, muistokiveen, niin
liitettiin tämä uusi kilpi. Että näin mentiin tämä Tarvasyön seurakunnan 700 vuotta tai mitä. Se lienee sitten sitä alkua, kun ei ihan tiedetä. Tämä nykyinen tilanne tiedetään. Me ollaan Liedon kappeliseurakunta. Ja varmasti hyvin myöskin tehdään yhteistoimintaa, mutta hyvin itsenäisenä kuitenkin jatketaan tästä eteenpäin. Olisi voitu tosiaan laulaa sillä joku könttivirsi. Ja mulla oli kaksi eri vaihtoehtoa, josta nyt sitten ajattelin, että me silti voitaisiin yrittää sitä laulaa yhdessä. Ehkä muistatte, saatte tulla mukaan, mutta lauletaan tätä. Ja tämä on tullut suomalaiseen virsikirjaan vuonna 1701. Ja tämä on suomalainen toisinto. Ja se on Herraa hyvää kiittäkää. Ja nyt me lauletaan se sillä B-sävelmällä, millä harvoin täällä Tarvasjoella lauletaan, mutta semmoisilla niekuilla lauletaan. Ja katsotaan, miten menee. Herra, hyvä kiittäkään, iloiten ylissäkään, luodut kaikki laulakaan, luojan suurta kunniaa. Yeah.